Onko se kuoppa? Joo. Jee. Onpa rapulasa. No kuitenkin. Mulla on tässä 1, 2, 3, 4 ässää ja tässä on 5, 4, 3, 2. Otan toisesta kolmoseen ja tässä on tosiaan nämä kaikki ässät ja sitten otetaan ja pistetään ässät tohon ja mulle jääpi kouraan nämä 4 korttia ja pistetään ne tuohon väärinpäin tuohon pöydälle, eli 5, 4, 3 ja sitten otetaan tämä 2. Sitten tuohon ässien päälle se. Pistetään tuonne väliin. Napsittaa sormia, niin se yppää sen päälle. Näin siinä otetaan nuo ässät, pistetään 3 tuonne keskelle. Vedetään kiinni, napsittaa sormia ja se tulee päälle. No, mä voin näyttää, että mulla on pelkästään nämä ässät täällä, eli 4 ässää. Otetaan tuo 4, sitten se noin, napsittaa sormia, 4 hyppää siinä päälle. Mulla on vieläkin 1, 2, 3, 4 korttia ja ne kaikki on näitä ässiä. Mulla ei tarvitse pistää nämä ässät tuohon päälle, napsittaa sormia ja vitonen tulee tuohon päälle. Ja mulla on nämä ässät täällä vieläkin. Joo. Jee! Ja sitten juodaan olutta. Ja